Ukrainan kriisiä lähti merkittävästi liikkeelle siitä, että presidentti Janukovyts ei halunnut allekirjoittaa assosiaatiosopimusta EUn kanssa. Pääministeri Stubb. Arvoisa herra puhemies, ehkä 2 huomiota tuohon. Ensimmäinen on se, että sanomattakin selvää, että Itä-Ukrainassa on vahva venäjänkielinen vähemmistö, kun taas läntisellä puolella on enemmän ukrainalaisia. Ja yksi osasyy varmasti siihenkin, että tämä kriisi eskaloitui, oli se lainsäädäntö, joka rakennettiin venäjänkielisyyttä vastaan Ukrainassa. Edustaja Soini. Arvoisa herra puhemies, oppositio on hajanainen ja siellä on erinäköisiä väkivaltapartioita pitkin ja poikin Ukrainaa, niin mikä teidän käsitys on siitä, että nyt kun oppositio on ilman vaaleja muodostanut hallituksen, niin sen hallinnon legitimiteetistä ja todellisesta tuesta kansan keskuudessa? Ja sitten toiseksi kysyisin vielä Yhdysvaltojen roolia, että EU ja Venäjä tuntuu tässä olevan niin kuin vastakappaleet, niin onko teillä tietoa, millä tavalla Yhdysvallat tähän asiaan suhtautuu? Only nationals can give only for this country, not Democrats, not liberalism, because they gave to us another culture, but we have our culture. Ja edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, pitkäaikainen diplomaatti, vieläpä arvostettu diplomaatti ja nykyinen Suomi-Venäjä-seuran puheenjohtaja Heikki Talvitie on kirjoittanut blogissaan, että Suomesta ollaan jälleen tekemässä lännen etuvartioasemaa ja olemme itse siihen myötävaikuttamassa. Ei ihme, että historiaopetus haluttaisiin Suomessa lakkauttaa. Ja sitten historian tajua, historian tuntemusta varmasti tarvitaan myöskin siellä ministeriaitiossa. Puolustusministeri Haglund, te pelkäsitte tavattomasti, että joudutte samaan kuvaan Venäjän presidentti Putinin ja puolustusministerin kanssa, mutta voi kyllä kysyä niinkin päin, että kuka haluaa samaan luokkakuvaan ukrainalaisten oligarkkien ja äärioikeiston kanssa. Aikoinaanhan Itävallan äärioikeiston johtaja Jörg Haider julistettiin pannaan ja kättelykieltoon Euroopan unionissa, ja nyt kuitenkin unioni on hyväksynyt myös äärioikeisto yhteistyökumppanikseen. Euroopan parlamentti antoi 13.12.2012 Ukrainan parlamenttivaaleista lausunnon, jossa se tuomitsi selvin sanoin Svoboda-puolueen toiminnan, ja Svoboda on nytten keskeinen hallituspuolue. Mikä muuttui Ukrainassa, mikä muuttui Euroopan unionissa ja mikä muuttui Suomessa, kun tämmöisestä varoittavasta esimerkistä, jota piti pelätä, tuli hetkessä hyväksytty, jos ei jopa haluttu yhteistyökumppani. En mä nyt ymmärrä, että onko ne Ukrainan uusfasistit jotenkin inhimillisempiä, mitä Itävallan uusnatsi. This is the future of Ukraine, of our nation. So we teaching children to love Ukraine. Слава Україні! Слава нації! Україно! Україно! Помолитися! Many of the protesters who fought on the Maidan formed armed militias to battle the separatists. One of the most effective was a small far-right group
the Azov battalion. Ну, есть эти пару человек, которые поддерживаются этих взглядов. Да. Вот у меня есть татуировки, но здесь ничего такого нет. У него другие взгляды, он бьет себе одно, я бью себе второе. И из-за одного человека не надо нас равнять всех. Вот Yeah, we've seen like SS tattoos, swastika tattoos. те, кто там, не знаю, там может на передовой это у ребят там видят, те, кто занимается именно лагерем, приравнен к Гитлер-Югенду, у нас ни у кого свастик, ничего нет.